Nyt me lähdetään taas. Nyt me lähdettiin taas. Noahan se lähti käyntiin kuin palmun alta. Sitten peruutellaan ja katsellaan, että miltä tää näyttää. Siellä on mulla tien näyttäjä. Minnes me nyt lähdettiin? Lappeenrantaan. Lappeenranta. Kas kas. Siellä on vaunu taas perässä. Täytyy säätää kohta noit peilejä tossa vähän paremmin. Lähtö lukemaan tää. Katsotaan mitä tulee kun palataan. Niin sitä vaan ohituskieltoalueella mennään. Kausalas ollaan tällä hetkellä täällä. Teija käy hakee jotain tosta hyvää ja vaunu perässä ja kohti Lappeenrantaa ollaan menossa. Tästähän tulee hieno tästä Kouvolan tiestä, niin tuosta menee se tie eteenpäin. Joo, on semmonen teoria tässä, että Suomessa onneko se jonnekin se rata nyt sitten tulee. Katsotaan nyt, kuunnellaan tässä Pasi Radiota muuten parasta aikaa täällä Kouvostoliitossa. Kouvostoliitossa kuuluu Pasi Radio. Ei oo muuten riskiä tällä hetkellä saada ylinopeussa. Eiks joku viisas näinkin sanoo? Niin, yleensä asiat menee ennen pitkään. Että on tässä omat hyvät puolensa. Kuulut kauhun tarinat ja myytit seksistä kuulittelevat mielessä vielä aikuisielläkin. Näin on kertonut seiska.fi, johon me aina luotetaan. Ollaan kulta Kouvolassa! Teistä oppii iän myötä tuntemaan kehomme paremmin. Siellä on ton näköjään toikin tässä toi laite. Ei ehtinyt saamaan. En ehtinyt saamaan kunnolla siitä kuvaa. Sitten tulee joku alaspäin siellä. Mennäänkö me tuollaiseen? Sulla vai? Nyt ollaan jossain Kouvolan toisella puolella. Jatketaan matkaa tuonne Mikkeliin. Mikkeliin tuosta Lappeenrantaan. Käytiinkö me? Käytiin. Silloin tässäks me lähdettiin Lappiin? Käytiin, joo. Loistavaa, että olet mukana. Täälläkin kuuluu Pasi-radio. Vihdoin on saatu uutta musaa pihalle. Toi edellinen sinkku on tuli tuossa marraskuusta 2017. Niin nyt sitten vihdoin uutta musaa. 3 000 ainakin enemmän. Ei sun ollut masokasvattiin. Kaikki menee ihan kyllä oman pään mukaan ja aikataulut vaihtelee ja aina meni sillä hyvää paikkaa. Onko se 4 000? On ollut pitkään valmiina, mutta sitten taktikointi sitten kyllä enemmän. Rippimittarissa on vasta 60 ja ollaan taas tauolla. Taas on tauka. 60 kilsaa. Paljon se kello muuten? Monelta me lähdettiin. Me ollaan tunti tehty matkaa tässä nyt. No, ei mulla ainakaan mikään kiire mikään. Mikään kiire ole minnekään. Jaaha, sitten taas lähetään. Ollaan tässä jo 60 kilsaa menty. Mitäs tuolla menee? Pistetään Mercedes tulille ja lähetään menemään. Jaksaakohan tää vanhus mennä?
Lappeen rantaan. Tästä ei saa kääntyä takaisin päin. No tästä tulee eksijatket. Jaha, sieltä ei tuu ketään. Sitten mennään. Katos mikä siellä on. Uhmo on tullut. Näin se laskeutuu. No tuolla. No niin on kannalla. Uhmo. Missähän me muuten nyt ollaan? Tämähän on ihan tunnettu maamerkki kai. Eikö tää ole tunnettu maamerkki täällä? Niin, kai se on. Eikö sä oot tota aikaisemmin nähnyt? No kun minä olen miettinyt, että minä olen 100 miljoonasta liikkunut tässä tiellä, niin minä en ole oikeasti. Siinä sellainen nyt sitten on. Pääsisiköhän sinne pihalle vähän jalottelemaan. No tovin on hiljaisen näköistä. Ei oo totta. Ei näköjään pääse tonne. No, jalotellaan tässä sitten. Miten tääkin on mahdollista? Nää vaan loppuu. Sorakuoppa-alu. Mennäs tänne. Tänne voi mennä jalottelemaan. Siellä on lastenratto. Kyytyjä. Pitäisikö dyykata tässä samalla? Mikä se muuten on? Mitäs kivaa siellä on? Mennäis katsomaan. Mennäis tutkimaan. Tuon on sulla hyvä käpettä olo. Tehmo tuolta varmaan tästä. Oho. Nätisti se tulee kyllä perässä siellä. Jätetäänkö tähän? Joo. 82 kilsaa jo tauko. Ei tää nyt ihan kovi. Ei mikä kiire tässä on? No, ei meillä mulla ole ainakaan mikään kiire mihkään. Kello. Sitten olisi taas 82 kilsaa nyt lähettiin. Karavaani lähti taas menee. Ai meidän otettu auton vaihto taas. Kiitos. Ota pasti. No, miksi toi on loppu? On toi kyllä sääli, että nää huoltoasemat hävii. Paljon on Lappeenrantaa. Tää on ollut pitkään pois. Kato tuon asfalttiin. No varmasti on nyt joskus silloin tää oli. Tällainen kuin raha. Onks tää meidän reissus olla? Ollaankohan me täällä ajettu? On toi sääli. Toikin näyttää ihan viihtyiseltä asemalta. Mm. Aha.
Täältä tulee auto. Mihinkä tää on menossa? Se on tos tänne. Jatkamme matkaa. Tarjosta tosta Lappeenrantaan matkaa. Ei oo enää paljon. 45 kilometriä Lappeenrantaan. Tänne! 82 kilometriä on matkustettu jo tänään. Mennään rauhallisin mieli. Rauhallisin mielin matkustellaan. Nyt sitten tulee tuolta autoja. Nyt tulee taas tuolta. Nyt kun tuolta ei tuu. Tää on satasen alue, tässä pitää mennä varovaisesti. Noniin. Kuvaat se vähän matkaa. Mitäs tää kiihtyvyys? Onks tää sulle tota... Pelattaa toi mutka tossa kyllä. Ikävän näköinen pilvi. Voi vähän ripasta vettä. No niin. Kuultunen, kun tää lähti. Tunnetko selkä oikein painaa? Tunnen ihan oikeesti. Niin kun me sanon, kun mun selkä kipeä, niin oikein hyvää hierontaa tuli, että oikein imu. Mistä se purkka? Sä ostit purkkaa. Niin, ostin purkkaa. Se on tippumassa siitä, että se on. Sieltä saa noin. Mä luulin, että toi oli joku vanha jämä, mikä tos kellut. Pitää jostain muuten kaupasta vielä filtteriltäkin viedä. Ja... Lyhkäsiin jatkossa. En suostu siihen. Miksi? Eletään niinku muuhun paikka. Ai mitä? Se vie hirveästi tota purua ja epäterveellistä. Ootko ajatellut kevyt savukkeita? Ei oo, niitä ei saa muuten enää myyä. Ei oo enää ykköstupakkaa, muistatko? Eikö? Ei oo, ne moneen vuoteen. Ei sitä filtteritöntä norttia enää saa. Ei sitäkään ollut moneen vuoteen. Kerta ei saa tota liian terveellistä. Niin. Ei saa myyä liian terveellistä tupakkaa tai liian epäterveellistä tupakkaa. Niin. Se on vähän... Teksi sanoi, että Venäjän tupakka on hyvä. No ei oo. Ryssä. Onko poliisia? Muutenkin. Sehän oli kamera ollut. Oliko? Oli. Välähtikin. Eikö, kun siis sähän näky kamerat siinä. Toi sulka voi olla ehkä se kokoisuuspaikka. No, nää on näitä testiajoja sitten. Toi vetää yli. Otatko se, kun tää painaa oikeesti? Se oli Luumäki. Poikkea taavettiin. Täällä siuta palvellaan. Kuulostiko kotoselta? Kuulosti. Ei ihanaa, niin saa olla ihanaa puhutetta nyt täällä. Oikeanko nää vääntää mie ja sie ja... Mie ja... Tossa ois ollu hyvä paikka. Niin no, missä on koiri. Koiri ei ois ollu jätä. No ei ois ollu. Pikkunen raikas vesisade tuli tähän väliin. Niin. Nyt alkaa näyttää niin tutulle, me muistan, kun tää tie valmistuu. Ja kohta mennään silleen, niin me lähdetään Lappeenrannan suuntaan. Kääntyyks tää jonnekin? Joo. Tää näyttää uudelle tielle, mutta ehkä tää on sit vanha tie. No mie en muista, mut tätä tietä joskus nää on tässä näin, niin on rakennettu joskus 2002-2003. Ja sit me on ihan pihalla, että missä me ollaan. Ei oo navigaattorikaan. Kohtaan tää Sammon auki. Mikä se on? Se on semmonen ostari. Se on tota oikeesti semmonen vanhan liiton, muistat se 90-luvun ostari. Se on just semmonen, missä teidänkin
minkälainen pilvi siellä polttaa. Venäjän kostea ilma. Tsernobyl sade. Kyllä, kyllä. Hei, kohta me ollaan. Ja sitten me mennään Sammon aukiolle. Mikä on tsiikaa, että mitä siellä on vai onko se tässä olemassakaan enää. Ja näin. Se on vanhan liiton ostari, tiedätkö, kun oli semmonen rinkki. Ja sit siellä aina kaikki nuoret heittäs. Niin että te ja 16 on pitänyt siellä bileitä. En ole nuorempia. 15. Nuorempia. Onko se 13-vuotiaana poppi? Nuorempia. Ha. Te ja 12. Ja röökin taas. En. Vielä mä voin polttaa tupakkaa vasta 16-vuotiaana. Kunhan vaan nyt sitten tota pompittiin siellä. Olisiko semmonen maastoauto ja maastoperävaunu, niin vois mennä tonne pellolle? Kumpelaakin kattoo tästä, että ollaanko. Se on häpeästi menee sen. Kohta lukee Kuusamo 14. Toivottavasti lukee. Tuolla on muuten vesisadealue tulee. Ihan selvästi. Onneksi ei haittaa mitään nähdä. Toivottavasti siellä kaasupullossa on muuten kaasua sitten. Näyttää ihan synkälle tää ilma. Käännytäänkö takaisin hyvien ilmoitettajien? Ei. Itsenäisyyden tie. Sammon auki. Mie nyt muistan ihan tää. Onpas rentouttavaa nää tämmöset perhe. Mikäs hätä siellä nyt on? Siellä on jotain hauskaa tuolla takapenkillä. Kato, kohta alkaa tulee vettä. Kato. Ei kunnolla. Kato, tuollahan näkyy jo sen. Niin näkyy, tulee ihan poika. Lappeenrantalainen sadealue. Kato tuolla. Tota, tulee tossa. Se on tossa sillan toisella puolella. Noin. Onneksi on ihan uudet renkaat tossa maulla. Oli muuten aika tarkka raja. Niin oli. Toi on varmaan ukko. Nyt alkoi sataa vettä. Aletaan muuten olla jännän äärellä. Aletaan olla jännän äärellä. Joo, mutta ei se ollut Sammon auki, eikä en vielä muista mikä auki. No, mutta tiedät sä missä se on? No, ennen se näkyy tähän maan, mutta en vielä sitten muista. Mä ehkä tiedän. Sitten jos mä en tiedä, niin sitten mennään keskustelua. No. Sammon. Et sano.
hiljaa, ettei tuu sanotuksi väärin kaikki asioita. Niin. Se on Sammonlahti ja sit se on tonne päin. Siis mikä tää suunta on? Vasemmalla. Siis tän ja sitten mennään ja sit on sillan. Mene tänne näin. Tänne. Olisikohan se ostollisen tien pystyssä? Nää varmaan nollaan. Ei pidä niistä yhtään mitään. Sit se mun muistaakseni oli se tonne vasemmalle tosta. Mennään katsomaan Teijan ostari. Sieltäkin tulee. Toi kääntyy. Toi osas laittaa vilkut päälle, kun vissa ajoin. Kiitos. Onko täällä mukaan yliopisto? Joo, sinne vaan suoraan. Täällä keskellä korpea. Kyllä, ja siellä oli ihan elävä. Ja siellä on, mihän sanoo sulla, että siellä on kerrostaloja vaikka mitä, vaikka ei ihan tässä uskoisi. En tiedä, onko mitään jäljellä. Onko enää? Niin, onko enää. Tästä on yli 10, melkein 20 vuotta, kun me viimeistään käynyt. Saavuimme Taajamaan. Hetkonen. Herran Jumala, sehän on, onkohan? Ottaa viikko. Minnes päin me mennään? Suoraan. Tossa on Sammon aukeen oli, ei ollutkaan. En minä muista. Suoraan vaan. Ei näitäkään ollut. Ei mitään näitä ollut silloin. Ollaan sitten niinku Lappeenrannasta? No ollaanhan me Lappeenrannassa oltiin, mutta tota, ei tää niinku keskustaa oo. Mutta kun mennään suoraan vaan eteenpäin. Taas kakkonen, niin menee paremmin. Voi olla, mie varmaan en oo eksy, mutta katsotaan se selkä. Ravirata. Kuolaamme tuulia. Menossa. Se on tässä ihan jossain lähellä. Se käydytään sitten kanssakin vasemmalle, mutta siinä näkyy kerrostalot eessä. Kaikkea paikkoa miekin sinne vielä. Onko nälkää? Mitäköhän tuossa lukee tuossa valkoisessa kyltissä? Uus Lavola. Joo, ei se ole suoraan vaan. Suoraan. Se on tonne vasemmalle. Ja sit tosta päästään sit Lappeenrannan keskustaan. Niin ettei tarvii enää motorille mennä. Ei. Hiiaa! Ai se on aluekeskus. Aluekeskus. Löytyykö sieltä niinku mitään? Niin oikeesti. Tässäkö se ostari oli? Tässä jossain se on, mutta en oikeesti. Kebab pizzeria. On siinä. Se on ihan tässä. Tää on muuttunut tosi paljon. Niin ne muuttuu. Niin ne vaan muuttuu. Tossa on tota ainakin se, tossahan se on se ympyrä, näetkö? Sammon tovi. Kovin on hiljaisen näköinen. Mennään käymään sen. Sinnekö sä haluat? No mennään katsomaan. Tästäks me käännetään? No mie en oikein tiedä enää nykyään. On tääkin muuttunut ihan älyttömästi, mutta... Mini-mani. Ei, onko no niin, noin sitten. Katsotaan nyt meneekö tästä. Tää.
pizzat ja kebabit 7.50 siellä. Muutetaanko tänne noin maalle? Muutetaan heti. Tää näyttää kyllä jotenkin kuolleelle paikalle. Sutsan pizzeria ja kebab. Ei mennä. Sitten nyt ajot vähän väärin, mutta niin muistan katokoto jo. Missä nyt halusit? En minne, mennään nyt tupakille. Onks mini manikaa? Ainika tänään on lauantai. Olis vaan siihen sisäpihalle, mutta en tiedä, että saako siihen näitä saunua enää ajaa. Ai tähän parkkiin. Maikka. 126 kilometriä ja tauko. Nyt ollaan Lappeenrannassa. Kovin on kuolleen näköinen ostoskeskus toikin. On kuulemma joskus ollut elävä ostoskeskus. Nyt lähdettiin Lappeenrannan keskustaa katteleen maisemia. Kato, 5.50. Kaikki kebabit. Pakko on muuttaa tää. Eiks poliisi sanonut, että alle vitosen systeemit on veronkiertoa? Vai paljon se on sen? Alle 6 euroa. Ai jaa, en sitä tiedä, mutta halpaa huoma. Halpaa on. Sitäs käyntiin? Mä en käynyt keskustan kautta, kun tää on navigaattori, niin puhutaan ihan omiaan. Kuulemma keskustan kautta kuitenkin sitten mennään. Kysyin nimittäin asiaa. No laita sitten kiinni se siksi aikaa, että ollaan keskustassa. Lauritsalaa päin. Tää on muuttunut ihan sikana. Kaikki nää paikat. No mietin nyt, kun vuodessakin muuttuu, niin miten 20 vuodessa muuttuu? Pitäisiköhän muuttaa tänne? Mitä se olisi mieltä? Ai muuttaa Lappeenrantaan? Niin, ajattelen. Onks tässäkin joku ostari? Mikä tää on? Lappeenranta. Hei, tästä ei ole pitkä matka Konnunsuolle. Mennäänkö käymään Konnunsuolle? Mennäänkö nukkuun yöksi siihen? Mennäänkö nukkuun yöksi Konnunsuolle? Mennäänkö? Ihan samahan se missä. Niin. Tuossahan olisi muuten idea. Mennäänkö nukkuun yöksi Konnunsuolle? Haluan ihan. Mä en tiedä, mikä se nykyään on. Joku sanoo, että siinä tuli vastaanottokeskus. Ai sit se olisi kyllä niin ekstremiin. Voiskaan siellä käydä, kun kerran tällä seudulla on. Niin, kyllä. Verestävässä muistoja. Karavaani lähti taas. Ai täällä on järvi. Mikähän järvi toi on? Lappeenranta. Tää muuten 130 kilometriä. Navigaattori näyttää meidän matkanopeuteen. 52. Niin oli. Kohta pitäis kääntyä. Tai mennään suoraan vaan. Mikäs tässä on? Fatseri. Tuleeko sieltä leipää vai karkkia? Mä en tiedä, käy suklaaroskis. Missähän niitä suklaaroskis on?